Oh, Alexi! Minuuttia, Jarkko. Tolini, puolitoista minuuttia aikaa. Mietitään, mitä se heiri miesten nimi on. Sieltä pitää tehdä muutama mies tulla nimellä, missä on herra Uoti.
Älä liiku, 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 hyvä. Arkku puolitoista minuuttia. Minuutti kymmenen. Tullaan nytte. Edelleen se kaksi pistettä takana. Ja nyt minuutti jäljellä. Nyt täällä on kaveri niitata kovin pahasti aina. Liikkumaan itse alas. Jarkko minuutti jäljellä, 4-4. Koko ajan liikettä, koko ajan liikettä vaan toimii. 4-5 liikettä. Jarkko 30 sekkaa. Liiku, liiku, liiku. Mene. Nyt ala mennä. Pisteet siellä. Jarkko 10 sekkaa. Tasan. Peace.